Onko sitä porukka, jotka tykkää käydä tanssimassa, yöelämässä, ulkona? Okay. Kuinka moni tykkäs käydä? Silleen, että ei oo mennyt pitkään aikaa. Onko tää miehiä, jotka tykkää tanssia kauheasti? Älkää tanssiko, joo. Koska suomalaiset miehet ei vaan osaa. Se on niinku ihan sama, mikä teknobiisi siellä on taustalla. Silleen... Jaha, nyt en kyllä tiedä yhtään. En oo kyllä ikinä osannut tätä, joo. Ja naiset, te tykkäätte tanssia, eiks vaan kyllä? Siellä tanssitaan niin pyllyt. Pyllyt piti sanoa, onneksi tää mene telkkariin. Niin, siellä kun naiset tykkäätte tanssia, kun niin menette siellä silleen, mä en ikinä osaa niin hyvin. Ootteko kattonut, kun te tanssitte ikinä? Ootteko? Me miehet kyllä ollaan siellä. Ja mä en ikinä osaa niin hyvin tanssia, kun naiset ootte silleen... Sitten mun ikäiset naiset ootte siellä silleen... Hei, pidä mun laukku. Hei, hae mulle drinkki. Hei, lähde menee. Ja sillä ei ole mitään tekemistä sen miehen kanssa, joka tulee se, chiika, mulla on uusi tanssityyli. Sitten naiset tykkää, että toi ihan niin kuin te tanssitte, että te pitää tanssia siellä pyörissä. Semmoinen pieni pyörii kyllä. Semmoinen ympyrä, kaikki siellä ympyrässä menee ja kaikki nahkalaukut ja karvalaukut siellä keskellä. Niin. Hirveä vuorista ja se... Hei, Liisan laukku. Missä Liisa on? Ei voi aloittaa vielä. Ja 300 vessaa vaikka yhdellä on hätä. Niin monta kertaa mekin ollaan kuule Pekka Jalavan kanssa käyty se. Viitkö tulla, mulla on vähän pidä kädestä kiinni mennään. En mä pysty yksin sinne menemään. Mä tiedän mitä siellä tapahtuu. Se on hirveän paha paikka. Se on järkyttävä tilanne. Ja varatut naiset. Onks tää semmosia? Joo just, niin just. Ja se on epäreilun meitä kohtaan silleen niinku, eikä siinä mitään. Saatte flirttailla, se on ihan kiva ja miehet on kyllä siellä ja naiset on silleen, vitsi mä en tiedä miksi, mut mä oon saanut kaikki drinkit ilmaiseksi. Ja miehet me tarjotaan silleen, joo totta kai, tuossa toi haetaan. Ja sitten mennään syömään kebabeläintä siellä ja tarjotaan kaikkia pizzat. Ja sitten mennään Helsingissä, kun asutaan, niin Helsingistä Imatralle taksilla 450 euroa. Sitten ollaan siellä kotiovella siellä silleen. Ja nainen se, vitsi mulla on kyllä kiva, mutta tiedätkö mitä? Mulla on mies. No niin. Sitten jos olisi Dressman mies, niin voisi olla silleen, niin mullakin. Hyvä, kiitoksia.